Joo, meikäläiset ja tervetuloa tänne uuden Hunger Games-videon pariin. Me pelataan tällä kertaa MC Gamerissä yksin mapissa Holiday Resort, ja onneksi täällä ei ole kittejä, koska mä vihaan niitä oikeasti. Varmaan abusaisin niitä nytkin ihan pirusti, ja sitten mä en keskittyisi PvP:hen yhtään. Ja sitten päästäänkin siihen aiheeseen, että mä luulin, että mä oon hyvä PvP:ssä, kun mä aloitin pelata täällä servulla. Okei, joku otti sieltä ton chestin jo. No, keskitytään siitä, päästään pois täältä elossa tuolta midistä. Ottaen tuosta toi chesti. Noin. Me ollaan very much alive. Ja nyt me ollaan myös tier 2 talolle. Joka pitäisi olla tosi hyvä suunnitelma, mut sit en tiedä taas. Mut hei, hyvää joululomaa kaikille. Mulla alkaa huomenna työt ja mua vähän ärsyttää. Ne ei vaiskaan, mulla ei ala huomenna työt. Mä menen huomenna 8 tunniksi töihin, mut sit mulla jatkuu joululoma samalla tavalla. Nyt mulla on ollut periaatteessa muutama päivä joululoma, niin vaan tässä. Ne on tullut tosi pitkille päiville, kyllä tosiaan. En sit tiiä. Aina on lomailu ihmisiä, kato. Mut joo, koittaa nyt saada täältä jotain fiksua tavaraa ja viestyä ihmisiä. Koska miksei. Täällä ei näytä olevan käynyt kukaan jotain. Sinänsä meillä ei ole mitään välitöntä vaaraa. Täällä on kyllä vissiin tiimiä, joka on pieni uhka. Mutta voi voi. Tuli sit patimantti. Pop. Ei, ironiama. Ei sillä, että se ei olisi hyvä asia, mutta olisi ollut parempi käsi. Joka tapauksessa mennään nyt tästä tonne. Käydään hakemaan sieltä yksi tier 2 vielä. Siin rannalla on yksi tier 2. Rikotaan meille botski tästä. Me saadaan joko timanttimiekka tai ainakin ironmiekka. Näkyyks tää ketään? Mä en tiedä lääkkiseltään näe ketään. Joo, on hyvä. Kukaan ei ole täällä. Meidän seurannamme ainakaan en tiedä, onko käynyt. Unohtakaas, mitä mä sanoin just äsken. Näillä jotkut vuosisadan PvP-fightit. Aha! Ja ne tulee molemmat mulle. Paitsi jos mä pysyn fiksusti piilossa. Molemmat juoksee. Noin. Käydään kattoo, jos täällä on joku tyyppi. Ken voidaan piestä. Tai jolloin me voidaan ainakin olla kuolematta heti. Tai, no, jolloin me voidaan kuolla heti. Pretty much the same thing. Onks se on nimi? Näinkö minä täällä nimen? En sitten tiedä. Oikein pelastui ihan perusti äsken. Uhuja. Me saatiin Rodi, se on hyvä. Meiltä puuttuu enää puolikas armor palkka iron fullista, joten me ollaan full iron täällä hetkellä käytännössä. Et ei olla ainakaan heti kuolemassa sen takia. Et on armorista puutetta, jos ei sieltä tuu mikään timantti fulli, niin vastaan tästä. Yhtäkkiä. Hetkinen, tässä on tyyppi. Okei. Okay. Stikkejä. Hetkinen, tässä on muuten tier 2 kanssa. Okei, ihan voi mitään. Voidaan käydä tekee arveit vähän meille tuolla midissä äkkiä tästä. Käydäs täällä kohta, mitä täällä. Mä en oo varmaan koskaan käynyt täällä. Pysytään piilossa.
koska tuo menee enempäkin. Ja mulla on 2 timanttia. Okei, nyt juostaa. Juostaanko me sen luo vai sitä pakoon? Mä en oo vielä selvittänyt tätä. Me juostaan näköjään sitä päin. Sille ei oo kovin hyvää kamaa. Elikkä jos se ei nyt tajuu heti, me juoksen sen perässä, niin mä voisin tappaakin sen. Yes. Pysy siellä veden alla. Koska mä asun heti suhun, jos satut ylös siellä. Jes. Olikohan se mitään hyvä käydä chiika. Hetkinen, mistä tuo arvi tuli? Mä en haluis mitään cleanuppia nytte. 7 pelaajaa vielä hyvä. Ei oo ihan tylsä peli. Mä en oo halunnut vielä mennä datematchiin, kato niin. Se on ihan hyvä. Mutta pelaajia veljellä. Mennään sinne rannalle takaisin. Kävä se. Mä en oo vielä valmis menee midiin. Kattoo sieltä mitään yllätyksiä, niin mennään takaisin rannalle ja otetaan sieltä chillisti. Mitäs mulla on? 4 irnia, 3 timanttia. Niistä ei saa mitään kivaa. 2 kultaa. Ai joi. Liikaa ylimääräistä tavaraa. Mä en ois välttämättä tarvinnut tuota kaplea, mä olin ihan paniikissa, kun mä söin sen. Sieltä tulee tyyppi. Trust. Mä trustaan tähän kaveria aika paljon. En pääsen tekemään mun timanttimia. Haha. Nyt oli kyllä aika jekku. Tässä nyt kaikki ylimääräiset tuoda tästä kipos. Mitimanttina, joka kuljetetaan tolle. Ihmistä armoille vaan, mut joo, tehdään tästäkin vähän tavaraa meille. Käydään katsoa, jos tässä on jossain hyvässä paikassa. Launcher spreadi, hienompi. Oh god, mä heitin mun iron housut just menemään. No nyt joka tapauksessa mennään tästä nyt pikkuhiljaa midiin. Meillä on 41 arrovia. Tää peli menee bowspammimellä loppuun. Niinku se oikeastaan koko peli ei mennytkin, mut ihan sama. Kukaan ei tiedä mitään asiasta. Heitti meidän potki just menemään. Vitsi, mä oon tyhmä. Mä en jaksa kaivaa pyskapoo. Joten ihan sama. Olkoon siellä. Me ei sillä mitään tehdä. Mut joo, ihan sama miten tää pelin loppu menee, niin mä uppaan tän, koska mä en upannut videota niin pitkään aikaan tää atkan. Ja mä oon sen velkaa teille. Joten anteeksi videosta. Ei tää tullu. Niin en mä voi oikein pyytä asioista anteeksi, mitä ei oo olemassa. Nyt tuli kyllä hauska keikku. Mut joo. Mä oon tosiaan ollut aika kiireinen tossa töiden kanssa. Ja sit kun mä oon tullut takaisin sieltä töistä, niin mä oon ollut aika väsynyt. Ja nyt mä oon vaan pitänyt muutaman päivän ihan muutaman lomaa. Kaikesta. Oon mä pelannut ja striimannut, mutta mä en oikein jaksanut keskittyä siihen, että mä jaksaisin pelaa montaa peliä, että mä jaksaisin kuvaa tätä videota. Tää on kyllä tosiaan eka peli, mitä mä yritän kuvaa tänään, joten se on aika hyvin. Itseasiassa ei ookaan. Kuolin yhdelle tosi noobille, mutta se oli mun oma vika, koska mä sytytin itse tulee. Mut asiasta sen enempää puhumatta, niin voisin sanoa, että tämä peli menee aika hyvin. Joo. Missäköhän täällä on tyyppejä? Pitäis tappaa enää yksi, päästäis deathmatchiin. Deathmatchiin. Ja mä en haluis olla sitä tiimiä vastaan. Mä en tiedä siis onks täällä tiimiä, mutta mä en haluis olla niinku tiimiä vastaan. Mulla olisi ollut kyllä tiimiläinen ja liittolainen tässä välissä, mutta mä menin fiksuna tappaa sen. Täällä on jotkut fightit just ollut.
Jotkut fightit just ollu. Auttais jos näkis niin takia. Tässä servussa on se huono, että ei lataa pelaajia, vaikka tää lataa maastoa. Se ei lataa renderdistaan se kutosta varmaan pidemmälle tai vitosta pidemmälle pelaajia. Joka on aika surku. Mutta ottaa huomioon kuinka pieni serveri tää on, mutta niinku hyvä, niin se on ihan ok asia. 25 sekkaa deathmatchiin. Tää on ihan ok. Mä olisin tappaa sitten ennen deathmatchissa ne tyypin. Kai meinaa sit bossbammittava se kuolijaks. Mä olisin kyllä tehnyt se joka tapauksessa. Okei, sillä on ihan yhtä huonot armorit kuin mulla, mutta mulla on parempi miekka. Ja se on varmaan aika lovi. Voi vitsi, jos mä en ois osunut. Voi vitsi, tätä keskipaikkaa ei rikottu kunnolla. Yes, GG merkattiinsa. Ja siitä Iron Bullit päälle ja GG. Kiitti kun katsoit tätä videon, toivottavasti tykkäsit, jos tykkäsit, heittäkää tykkäsit, jolloin kakana myös niin, että on vielä tehnyt. Ja joo, me ei ole käytetty tässä lopussa oikein kunnolla arroveita, vaikka meillä oli päälle 40 niitä, joten ei kai siinä. Nostaanko me tonne? En tiedä. Mut joka tapauksessa kiitos kaikille oikein paljon katsomisesta. Hyviä jouluja ja mä tiedän tää friisailee tää lopussa aika paljon, mutta jege ja heippa hei ja näkemiin.